Tämä on Helsingin pyöräilevien porvarien heppiporukan pyöräretki 1. elokuuta 2013. Tässä on Mikko Sabelius ja Henri Heikkinen ja mä oon Ossi Mäntylahti. Me ollaan täällä nyt kierretty Helsinkiin ja sellainen pyöräteitä sellainen 1,5 tuntia. Ja Save, mites, eikö Helsinki investoi näihin aika paljon? No puhutaan vuositasolla kuitenkin noin 5-7 miljoonaa uutta pyörätieten liikenneinvestointina. Että sinällänsä jos mietitään, että liikenteeseen investoidaan lähemmäs 100 miljoonaa, niin ei se kyllä kovin iso prosenttiosuus on. Joo, että pyöräilijät kyllä juuri verojakaan maksaa. No jaa, no eks me olla tässä porvarit, pyöräilijät porvarit. Että kyllä me maksamme. Me ollaan hyviä veronmaksajia. Kyllä, kyllä. Mites Henri, miltä on tuntunut filarointi? No ei tuossa tosiaan tullut viimeisen 15 vuoteen ajettua ja nyt kyllä muistan miksi, että joku tyttöystävistä joutuu kyllä pahemman kerran pettymään nyt, kun suvun jatkokyky on sen verran heikolla. Kun ei ollut pari tuntia tuollaisella dildomallin penkillä, niin... Joo, sulla on tää ongelma, että sulla on tää kova penkki vielä, mulla oli tää on onneksi pehmeä penkki. Joo, siis paras on sellainen niin kuin mummomalli, missä on jouhe. Se on totta. Me ei oikein... Me käytiin tuosta hipsterialueella, niin siellä on Flow-festivaali, miltä sun mielestä näytti? No, se oli mukavasti sillä niin kuin valkealla muovilla kehystetty, niin kuin olisi myrkyttämässä jotakin. Eikö sillä lailla päässyt niin kuin eroon niin kuin useista ongelmista saada? No se on vähän, se ei ole ehkä ihan kovin liberaalia politiikkaa siellä. Niin joo. Sä olit itse asiassa sanonut, että sä tykkäsit jostain, niin, jostain liberaalialueesta, jostain hippien tai hipsterien alueesta. Mikä se oli? Joo, siis se on tuo Kristiania Köpiksessä. Siellä on sellainen mukava anarkistinen meininki. Tämä oli ennen, niin nykyään ne on ihan semmoisia keskiluokkaista. Keskiluokasta puheenjohtaja, tiedätkö mikä tämä alue tässä meidän takana on? No. Kerro sä. Tää on ihan päähipsterialue tuo. Joo, tää on Flow-festivaalien Flow-festivaalin ja filariparkkialue. Lähetään pois. Lähetään pois. Tässä on tämmöinen oriental. Joo, varmaan jotain orientaali. Kuule, tää Hakaniemi, että se on hyvä, sellaista aluetta, että täältä nimenomaan sitä saa. No. Täällä saa, täällä on hirveän hyvä niin valikoima nimenomaan orientaalikama. Mennään vähän. Täältä pitää nyt etsiä joku tapa, mitä on metron. Sun pitää tuosta lippu. No, okay. Sitten Miten se silloin, että missä eetä ja sitten kuvaa tosiaan, miten tekee? Tää on vaikeeta kyllä, tää fillari kuljettaminen tässä. Joo, eiköhän tässä ihan tarpeeksi pyörillä ajettu yhdelle 10-vuotiskauden. Seuraavan kerran sitten lähempänä 40. Lähempänä 40. Lähempänä 40 seuraavaksi. Joo, on se hyvä, että... On se hyvä, että joskus jotakin hyötyä näistä julkisista, kun metroonkin pääsee polkupyörällä. Pitäisikö muuten Helsingin metro yksityistä? Totta kai.